enintään 15 minuuttia. Arvoisa herra puhemies, onneksi on perussuomalaiset, sillä tätäkään asiaa ei julkisesti käsiteltäisi Suomen kansan valitsemassa eduskunnan suuressa salissa tämän kokouksen, ison EU-päätöskokouksen alla, vaan se vietäisiin salaisessa suljettujen ovien takana tehdyssä EU-valiokunnassa. Eli kyllä kansa tietää. Olin toissapäivänä kantohommissa, hain eväät Hesburgerista, vuoroesimies huusi jo kaukaa, terve Timo, täällä painetaan töitä, jotta Espanja saa rahansa. Osui ja upposi. Arvoisa puhemies, eurokriisi on edennyt juuri niin kuin me perussuomalaiset olemme pelänneet ja varoittaneet. Meidät on haluttu vaientaa, totuutta ei voi vaientaa ikuisesti. Hallitus on jo kertonut, että se on valmis uusiin miljardien eurojen vastuisiin, tietämättä edes miten suuria tukia Espanja lopulta tarvitsee. Piikki on auki, vaikka baari on kiinni. Tämähän on aivan käsittämätöntä. On aivan selvää, että Espanjan tukeminen ei jää tähän. Nythän se vasta alkaa. Suomi maksoi miljardien pankkituet 90-luvulla. Yksin maksoi, kärsi ja maksoi. Nyt hallitus aikoo lapioida miljardeja euroja suomalaisten rahoja espanjalaisille pankeille. Arvoisa puhemies, Bengt Holmström, joka kai on Suomen arvostetuin taloustieteilijä maailmalla, sanoi tammikuussa, että oli erehdys edes yrittää pelastaa Kreikkaa. Sen olisi pitänyt antaa mennä heti nurin, koska silloin se ei olisi aiheuttanut suurta ongelmaa. Nyt se on ongelma, koska koko maine, Euroopan keskuspankin maine ja kaikki on pantu sen taakse. Holmströmin mukaan ongelma on juuri siinä, että pankkien ja valtioiden taloudet on sotkettu toisiinsa. Siitä on syntynyt panttivangin ongelma. Valtiot ovat ikään kuin hirttonaru kaulan ympärillä. Nämä ovat hänen sanojaan, jos ette minua usko, mutta kyllähän te minua uskotte. Nyt on juuri se tilanne Espanjassa ja pian Italiassa. Kyse ei ole siitä, tuleeko kriisi. Kyllä se tulee. Ei tämä tulipalo puhaltelemalla sammu. Kyse on vain siitä, milloin se tulee ja kuka sen maksaa. Suomen ei pidä maksaa. Muut saavat tehdä mitä haluavat. Suomi ei maksa. Suomi voi jättäytyä tukipakettien ja pankkitukien ulkopuolelle eduskunnan päätöksellä. Perussuomalaisten mielestä näin pitäisi tehdä. Arvoisa puhemies, varoitin Espanjan tilanteesta maailmankuulussa Wall Street Journalissa jo vuosi sitten. Kirjoitin näin, suora lainaus. Pahin rytky on vielä tulossa. Espanjan asuntomarkkinat ovat kuin musta aukko, johon verrattuna pikkuinen Irlanti oli lasten leikkiä. Ongelmat eivät koske vain säästökassoja. Suuret espanjalaiset pankit piilottelevat tappioitaan, kuten tehtiin Irlannissakin jonkin aikaa. Kello käy, eikä ongelma katoa lisäajalla. Tämä artikkeli oli 9.5.2011 The Wall Street Journalissa, sen luetuin yleisönosastokirjoitus sen kuun aikana. Kreikka on puolestaan joutunut allikkoon kestämättömien tukipakettien siivittelemänä. On käynyt juuri niin kuin me olemme toistuvasti varoittaneet. Tukipaketit eivät toimi. Tämän sanoin jo 2 vuotta sitten blogissani. Kreikalla ei ole mahdollisuuksia maksaa lainoja takaisin, vaan ne ajan oloon annetaan anteeksi. Mikä siis avuksi? Ensin Kreikka ulos euroalueesta ja tulevan drakman devalvaatio 30-40% ja EUn hajauttaminen talous- ja vapaakauppaliitoksi. Lukuisat asiantuntijat ovat samaa mieltä. Jos ei 2 vuotta sitten saanut olla oikeassa eikä vuosi sitten saanut olla oikeassa, niin saako tänään olla oikeassa? Koska saa olla oikeassa siinä asiassa, että Suomen ei pidä maksaa muiden velkoja eikä toisten pankkitukia. Arvoisa puhemies, huippukokouksen asialista on kuin käsikirjoituksesta. Euron arkkitehdit odottivat tällaista kriisiä.
He toivoivat, että sen myötä saataisiin pakotettua kansalaisten vastustama liittovaltio askeleen verran eteenpäin. Jacques Delors tiesi tämän. Euro oli liittovaltion käsikassara. Liittovaltion käsikassara. Ja sen tietää myös ministeri Stubb, kun hän kirjoittaa blogissaan, kriisit ovat tehneet aina EUlle hyvää. No mikäs siinä? EU ei pysty lisäämään valtaansa rehellisen demokraattisen prosessin kautta. Keskusvalta kasvaa kriisien varjolla. Jos äänestät kansanäänestyksessä herrojen mielestä väärin, kuten Ranskassa, Hollannissa ja Irlannissa, niin äänestäpä uudestaan. Arvoisa puhemies, pääministeri Katainen vakuutti aiemman välikysymyksemme yhteydessä, että hallitus ei missään nimessä hyväksy eurobondeja, siis yhteisiä velkoja, joissa Suomi olisi suoraan vastuussa muiden Euroopan maiden veloista. Näin te sanoitte. Emme hyväksy. Edes keskusteleminen eurobondeista on turhaa, ennen kuin kaikki euromaat täyttävät vakaus- ja kasvusopimuksen velkaantumiskriteerit. Kaikki euromaat eivät tule kuuna päivänä kyseisiä kriteerejä täyttämään. Jos Saksan linja vaihtuu, miten käy Suomen? Arvoisa pääministeri, mitä te siellä Berliinissä eilen Merkelin kanssa puhuitte ja sovitte? Arvoisa herra puhemies, Islannilta olisi paljon opittavaa kriisin hoidossa. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF listaa raportissaan 4. marraskuuta 2011 seuraavia syitä Islannin sopeutusohjelman onnistumiseen. Pankkien tappioita ei maksatettu veronmaksajilla, finanssipolitiikkaa ei kiristetty ensimmäisenä ohjelmavuonna, hyvinvointiyhteiskuntaa ei ajettu alas, vaan se säilytettiin ja sitä paikoin joka vahvistettiin, pääoman liikkuvuutta rajoitettiin. Kyllä arvostelijoita riitti, mutta se toimi. Tässä on perussuomalaisten vaihtoehto. Arvoisa puhemies, kysymys Euroopan liittovaltiosta on olennainen. 64% suomalaisista Gallupin mukaan vastustaa liittovaltiota, vain 9% kannattaa sitä. Ja tämä on olennainen kysymys. Ei ole kysymys pelkästään siitä, kannattaako euro pelastaa. Kysymys on siitä, haluammeko elää liittovaltiossa vai emme. Perussuomalaiset eivät halua. Kysymys on siitä, haluammeko myydä kovalla hinnalla ansaitun itsenäisyytemme. Me perussuomalaiset emme halua. Mikä on taistelulla turvattu, sitä ei kynällä pidä myydä. Vallan keskittämistä ajavat kovimmin ne, jotka näkevät itsensä vallan käyttäjinä. Arvoisa puhemies, kyse ei ole vain suomalaisten rahoista. Suurimpia menetyksiä olisi demokratian radikaali heikkeneminen suomalaisessa yhteiskunnassa. Keski-eurooppalainen salailun kulttuuri syrjäyttäisi Pohjoismaiden perinteen. Tuskinpa keskitetyn vallankäytön rehellisyys olisi sen parempaa näissä seuraavissa maissa Italia, Espanja, Portugali ja Kreikka, jotka Maailmanpankin mukaan ovat kehittyvien valtioiden tasolla. Sitä paitsi huonot tavat ovat pesiytyneet unionin ytimiin asti. Kun puhutaan budjettivallan luovuttamista Brysseliin, on syytä muistaa, että unionin tilintarkastajat eivät ole 17 vuoteen hyväksyneet EUn tilinpäätöstä. Rahoja on käytetty niin leväperäisesti, että EUn budjeteissa on vuosittain useiden miljardien eurojen arvosta virheitä ja väärinkäytöksiä. Ja tällaiselle järjestelmälle lisää valtaa ja meidän rahoja. Ei ikinä perussuomalaisten mielestä, ei vaikka vasemmiston mielestä näin pitäisi tehdä. Vastaavia väärinkäytöksiä paljastui viime vuonna Euroopan parlamentista. Sisäisen tarkastuksen mukaan rahojen väärinkäyttö on pikemminkin sääntö kuin poikkeus. Suomessa tämä kaikki ei ole mediaa juuri liikuttanut. Ei ole haluttu väärinkäytöksistä raportoida. Kansalaisia olisi kiinnostanut, koska sinä, hyvä suomalainen, sinä maksat. Arvoisa herra puhemies, joulukuussa 2011 julkistimme omat laskelmamme.